otettiin tähän meidän mukaan Aleksi. Sano moi. Pesäpallomailan kanssa. Mä en tiedä yhtään missä me mennään. No yleensä me tehdään nää blogivideot rampalla, mutta no joo, tääkin tulee nyt rampalla. Anna mulle kamera. Joo. Kuvas näinpä, se näkyy vähän paremmin. Ei otan ykköskuvaa. Hui! Tuossa antaa meille vauhdit. Joo. Oi vittu. Allo. Kuva. Tänne. Mä teen päkkärin tän kanssa. Jalka. Noniin. Käsi. Palvilta. On säätää tuolla jotain. Hyvä Sen lyö ampiassa Batmailalla. Jep. Allu vetää tuolla sitten. No niin, tässä ei ole oikeastaan mitään aihetta tässä blogissa. Tai mitään, mutta joo. Tulee vielä jaksoja katsojista ja muista. Ja nyt lähinnä me ei ollut vieläkään purettu muuta telttaa. Siinä on jo jotain viikkoja. En tiedä kuinka paljon siinä on ötököitä. No, kuitenkin. Haluan huitoa edelleen jotain käpyjä. No, meidän... Mitä? Missä kaikki viinimarjat? Varmaan nämä kaikki on viety. Nää kaikki on kerätty. Kiva. Nää on tullut kypsiksi. Kato. Nää on kypsiä. Näin on näitä karviaisia. Hei. Ja mustaherukoita. Nam. Meidän Misa et uskalla. Joo. Se sillä. Se on vähän huono video. Karhiainen. Ja me voitais esitellä vähän Allua. Allu, tänne. Se huitoo kiviä. Mun mailalla. Noniin. Kerro jotain itsestäsi. Se on hyvä. Se on Blendin fani. No kuitenkin. Hyi hitto, mitä likaa toi on? Tuko kattoo. Mitä täällä on? Hyi! Katsokaa nyt. Niin joo, nää tuli riehuun yhdessä vaiheessa kun me oltiin tuolla yöllä. Nää tuli riehuun tuohon pihalle. Toki ees Allu Semtex silloin kun me oltiin meillä. Semtex! No kuitenkin. Me lopetetaan tää blogivideo tähän. Ja se on Se on moro!